Joo, joo. Mä olisiko tuo tosta kaverista jo apua? Mukava nähdä tollanen, joka ei halua tappaa meitä saman tien. Mä tässä samalla myös huomasin justiin ton. Se on vähän ikävä höpistä näistä. Kyllähän periaatteessa ei katsojan ongelmia ole, mutta taas audiot oli mennyt väärinpäin sitten. Ilmeisesti siinä on jotain, mä uskoisin se, että ne on mikrofonissa kiinni, niin... Nice. Thank you. Niinku tuntuu, että se välillä vähän säätää nuo volumet tai audiot niinku monoksia sen jälkeen taas on käänteinen stereo ja tältä... Siis tää on kyllä niinku MVP, ei siitä ei pääse mihinkään. Mut tota noin, niin... Niitten ei kuitenkaan pitäis videoissa olla sekasin. Ja jos on, niin ehdottomasti kommenttia siitä, niin mä osaan sitten, oh god. Tietää ja osaa sitä fiksata sen. Man, you look nasty. You saw that, right? You saw Akers fucking injecting that shit into them? He got me pretty bad. I think I made it worse pulling away. I can feel it bleeding out. Can you see him? Fuck. He got on the Zeppelin. He's going back to Theta. We have to warn them. Good luck with that. The platform radio is dead. Remember? The Lumar Annex should work. It has to. Yeah. You go. I'm not gonna make it. I'm just not. Come on, Evans. We have to warn him. Come on! Okay. Tuo toinen robotti puhui Akerista siihen malliin, että se oli jonkunnäköinen esimies jopa. Pyytää Akerilta lomaa. Ja tää puhui, että Aker ruiskuttaa johonkin jotain. You saw that, right? Painapa nappia. Räskä meillä tietokone. Joo, okei. Zeppelin console remote. Fuck you, Akers. Se on koodipätkä laitettu. Invalid command. Back. Access log, okei, ne on noita. Kato vaan messages. Zep. Thrasky Theta. Subject. Miten se pyörii se kaveri sillä taustalla? Akers... Se vetää sieltä. Wii! Akers doing some strange shit. He just took the Zeppelin back in the Theta. Theta. Don't let him dog. Shut it the fuck down. Mä yritin lähettää vielä sitä. Okei. Okay. Area mappi. Me ollaan Deltalla tällä hetkellä. Theta on niinku tossa. Se on tossa. Okei. Okay. Zoom in. Okei. Okay. Siellä on HQ. Tässä on tuo pit. Siellä on HQ. Communication antenna. Aux station. Landing platform. Ja sieltä sit lähtee tuo Theta. Eli vähän niinku tuolta meidän takaa. Kö? Joo, koska tossa on tuo pitti. Death pit. Pitäisikö meidän käydä nää kaikki punaiset alueet läpi? Ihan vaan silleen niinku... Just for fun. Sieltä saattais löytyä jotain. Mä oon täällä kasvustossa mukana. Saattais löytyä jotain, mitä otan aina, niin... Eli... Tuolla päin mun mielestä pitäisi olla Aux Room. Aux In. Ja kaiken järjen mukaan, jos me seurataan näitä raiteita, niin meidän pitäisi päästä. Siis niin. Such a friendly, joo. You are friendly. I don't know, man. I just say we can keep things classy. Täällä on joku systeemi. What is this? No signal. Onko tää joku communication juttu? Channel. One. Miten paino tuota? Okei, eli joo, tää on se antenna. Eli se olikin niinku käänteisesti sit ilmeisesti, joo. Siis pitäisikö mun tota noin niin... Link estem...
Channel, okay. What does that even mean? No signal. Link establishment 049. Pitäisikö mun ottaa näitä ylös kenties? Eli sä olit vitonen. Okei. Okay. Ja jos mä sit menen tonne punaiselle. Like that. Niin sä olet. Tuolla ainakin joo, tuolla on tuo ovi, eli me voitais käydä tuolla sisällä kans. Mietit, pitääkö mä... Niin. Eli me vetäis tän periaatteessa... Eli jos me nyt vaikka pidetään tää. Eli se periaatteessa nyt on niinkun... 216. Channel 726. Yeah, yeah. You're so full of shit, Brandon. Brandon. I've seen you when payload manager Alice Koster shows up. Kyllä melkoinen parivalio. Press the button! You've let her manage your payload? Why? That doesn't even make sense. Come on! Stop messing around and get back to work. Niin? God damn, Brandon on se kyllä melkoinen. Mä siis toivon, että toi flippaa missä on. Forget it, Akers. I'm not playing with you anymore. As if chess wasn't boring enough. So long! Oh, Brandon. On se kyllä sellainen. Mukava tehdä töitä Brandonin kanssa, ja se aina vähän kujeilee. Kujeilee kaikilla tapaa. Herrasta silpa volume kovalla, kovalla. Oh god. There's blood everywhere. Sieltä mägötte. Mitä vittu? Ainakin kuin silmät. Oh god. Hello. Hello. Miks mä kattelen näitä niinku? Nasty shit. Mut oven kiinni. The light is... Saanko mä luettua sen? Okei. Okay. The light is hurting my eyes. He's telling me I don't need this... vicious flesh inside my skull to see salvation. I will gladly remove them. Stop them from up... Mitä? Obfuscating this divine mission. Siis ikkä se niinku revit sun silmäsi irti. Damn. Tulee sen Dead Space -fiilis niinku, että täällä on... Totanaan joku... Saatanan kultti. Uskontoja, vaikka mitä. My reflection in the black blood of our warden whisper. I need to save them from this hell. Let them sleep. Lock them in the lucid dreams I've seen. Oh god. Avataan mönjänen kaappi viimeisen. Koska se on tyhjä. Okei. Okay. Se on lukos. Okei, okay, siinä on shakkia menossa. Eikkerikaan palata shakkia, eikö jotain sellaista maininnut? Jotain sellaista maininnut. It's exciting to watch WoW claim Delta. Half a year ago I'd be worried. I have Goya and one clean the black blood from the machinery. Now its crusty surfaces seems to complement, even outshine what Delta was. Eli niin, siis tuo mönjä, eli ilmeisesti tuo taitaa olla ehkä verta. Vaan tästä Black Goota justiin, mitä on ollut. Pysy siellä, saatana. Niin tota, hirveet nuuskamäärät täällä. Mä ihan varma, että siellä jätkät diilaa täällä. Niin. Eli vau, se on jonkunnäköinen sen tekoäly. Tekoälyvirusjuttu. Verrattavissa syöpään, ilmeisestikin. New game. Onko mutta... Aa, corrupt opponent. Mitä? Korruptoitunut vastustaja. Niin tota noin...
Joo. Joo. Täällä ei vissiin muuta oo. Joten me voidaan varmasti lähteä tässä pöydällä sitä jotain ihmeellistä. Haha, ei. Nyt. Come on, work with me. Alpraxia. Ei mitään haju. Sitten deck of cards. Piilotan taas jonkun kahvimukin. Mä laitan sen tänne kaappiin kyllä. Ne tulee sieltä tauoltansa sitten ja takas työn ääreen ja miettii, että hei, missä meidän kupit olisi, taas syttää Brandonista. Oh, Brandon, you goddamn slain. Let's go! Eli tää nyt oli ilmeisesti... Siis, oo, ei oo. Mä haluan nopeita nyt katsomaan. Hei, ovi. Tätä noin, niin ovi haluaa semmonen kiinni takas. Mä nopeita katon, mä vähän niinkun unohin se jo, minkä takia mä tonne menin. Mut ei tässä mun mielestä mitään ollu, mut tota noin, niin... Eli mun idea minkä takia mä halusin tänne tulla, on ensinnäkin se, että niinkun... Hetki, tässä menee vähän tällaista eestä tramplakista. Mut haluan tarkistaa vielä, että tuossa tietokoneessa ei ollut mitään, mitä voi painaa. Koska tota noin, niin se idea mulla tai ajatus oli se, että niinkun... Säädetään tosta satelliitista tietty suunta. Eihän täällä oo mitään tietokone. Tuolla jotain nappeja. Voidaanko painaa näitä sitten? Ei me voida noitakaan painaa. Okei. Okay. Ja nappeja. Ei voi painaa mitään. Ei. Niin se, että satelliitista tietty suunta ja sen jälkeen mennään tänne ja painetaan nappia. Täältä me ei päästä minkään backiin. Tässä on vaan pelkästään tää shakki. Että ei oo niinkun... Joo. Okei, eli täällä ei ole mitään. Täällä siis ei ole sitten mitään. Ei sitten mitään. Näitä ei saada säätää. Sä et oo mitään. Joo. Jotenkin jännä tällainen tota noin, pieni huone, mistä pääsee niin kun pois vedestä ja sitten loppupeleissä ei edes oo mitään. Mutta ajattelin, että tosiaan, jos tää olisi ollut joku tuo communication juttu, niin oltais saatu satelliitti tiettyyn suuntaan, täältä paina nappia katsoa, että se hälyttää sinne ja katsoo vastaan kukaan. Mutta ei ollut tällaista, Ja sitten... Did you move the outer shields? No, the thin one, the yielder. Yielder? Yeah, I know, it's not technically a shield. Never mind, I found it. Ja tää minua vähän kiinnostaa, että mihin suuntaan mä etsis haluaisin ton linkin. Why would you want to go to Beta? Might be a snap fish in a big pond, you know? Mä tykkään, että tuo lentää, tuo pikkutyyppi meidän mukana. Eli täällä nyt on tällainen niinku tää aukio. Ja sitä nyt aukioksi voi sanoa. Mikä meistä tää on? Se ei toimi. Rest in shit. Probably for the best. Not sure I trust the shuttle train anymore. Haluatko sä hitsaa se auki? Aa, se oli niin lähellä. Okei, sinne ei vissiin ole tarkoitus mennä. Okei. Fuck. I heard that. And I didn't like it. Sitten joku sellainen... Tällainen merenalaisen ruusu. Mä menen tänne. Kiitos. Se on varsin mukava. Mukava kaveri. Siis joo, kyllä mä tykkään tosta tyypistä kanssa. Mä vaan pelkään, että se flippaa. Flippaa jossain vaiheessa sillä tavalla. Sain killer on the loose. Okei. Okay. We are in. Mä en vielä halua näitä povereita painaa pois tosta, koska mulla oikeesti tuntuu, että se on vaan sellainen, että se triggeröi jotain ja se ei ole koskaan hyvä homma. Delta Theta on tossa vieressä.
taulako oli tota noin, niin eikö siellä ollut tuo arkki tällä hetkellä? Oliko näin? Muistanko väärin? Eli se ehkä niinku on se, minne meidän sitten niinku loppupeleissä täytyy niinku ihan lopullisesti loppu mennä. Täällä on vessa. Joutuu kyllä vähän. Mä niinku katsoin, että sieltä just tuli tonne hiukkanen, että se itseasiassa oikeesti niinku kake sinne jotain. Oh god, hyvää läppää taas vaihteeksi. Mä en vielä sua tota noin triggeröi, koska musta tuntuu, että selkeä niinku jengi räjähtää täällä. Joten käydään nyt tutkimassa vielä paikat. Täällä oli muutama tollanen kohde, mihin me päästään. Mikä tää on? Voinko me tätä painaa? Me voidaan painaa, mä painan sitä. Se on... Katsotaan. Shipping. Pascal Cartridge, Pascal Arc Shell. Ei, väärä napi oli tuo. Zebelins, Echo, Records Transport, status idle. Okei, joo, eli se idlaa, eli Zeppelin 049, se meidän täytyisi saada, ja sit me lyödään linkki siihen, ja se, okei, that's how it rolls, joo. Nää on sitten niinkun... It's everywhere. Yeah. What? Hello? All that water. We're drowning. Oh, God. Who is this? Alan. What's your name? Simon. Where... What are you? Kai se on vielä jos... Alan, can you hear me? Alan? Oskans me ei... Zeppelin not responding. Okei, 8.40 tuo toinen, eli käydäpä tsiikaamassa se sitten vielä. Hyi, tuo on jotenkin aika sellainen kuumottava. Control room, okei, nyt me ollaan vetty vähän niinku ympyrä tässä. Tell you the truth, I fucking love my job. Okay. I love that Delta is such a tight operation. I get to try everything here. Joo? So, that's good. Yeah, just need a few more. Joten tota, niin kerropa saatanas tuo... Wii, 049 oli se tota noin, mihin me... Mikä idlaa tällä hetkellä, mutta me ei haluta sitä. Jotain kumpi näistä se on. No signal. Oli tää viton. Mä oon sen kuva, että oli viton. 049, joo, tuo on se mitä me halutaan, joten me ei sitä oteta vielä, vaan me löydän tuo tonne. Tuo tonne, se oli kakkonen. Joo, sit käydään soittamassa sinne. Hello! Wow. Super jump, tää on hauska, tää menee täällä VL täällä. Ei kun laita vaan päälle sen, noin. Sit Ekko sinne. Okei, okay. Zeppelin not responding. Ja nyt tulee sitten taas se, että haluanko mä ottaa kutsua ton Zeppelin tänne eka vai haluanko mä mennä painaa sitä mönjää siellä eka. Mä kutsun Zeppelin, sen jälkeen mä painan mönjää, sit katsotaan mitä tapahtuu. Tästä tota noin niin... Okei, okay. Mä koitan tää toista. Näin, ja tää oli viton. Nice. Good job. Thank you. Looks okay, right? Kyllä mä käyn ekana painan tota, koska mä ajattelin, että jos on triggaa jonkun. Triggaa. Se on virallinen sana sille, jos triggeri. En mä tiedä, mä lyönän sinne. Hello. Go. Damn, tuli aggressiivi. Niin. Mä en oo ihan varma mitä. Siis ilmeisesti mä imen näistä energiaa, että mahdollisesti järjestelmät sulkeutuu. Tai näin se vähän aikaisemmin ollut silleen, niin että jos on ollut virtaa, mulla on löyty käsi tohon ja se on... Se on mennyt kiinni sitten.
tota noin, niin eikä niissä nyt sit sen isompaa. Selkeämmin joo, koetapa pitää Ekko tonne Idleen. Idlaa vaan Zeppeliin. Transport active. Unspecified cargo. Okei. Okay. Sain lisää tietoa sieltä. Transport active. Ei, okei. Okay. Unspecified cargo. Request transport. Let's do this. Incoming. Nice. Zeppelin's on its way. Better get ready. Joo. Koska paska muuttuu todeksi. Mä teen tosta mun tukikohan. Mistä tulee? Se mä haluan kyllä nähdä, kun se tulee. That's definitely the Zeppelin. What? Where? Kyllä nyt ei ihan varma taas näistä mun audioista, että miten ne menee. Tuolla on tommonen pallo, mutta... Sieltä. Okei. Okay. Sit vaan kipi. Lennä tuuli siihen. Calm down, we're safe. Oh, it's really disconcerting popping in and out of existence like that. Where are we now? Delta, at least that's what you said before the crash. Oh, right. Of course, is this a Zeppelin? Appropriately named. You think it can get us to Theta? It's a cargo transport. They use them for moving materials between the sites, anything that's too big for the shuttles. I'm sure it can carry us. Why won't it work? Come on. Oh, the tool chip is bust. Is that part of the Omni tool? Look who's been paying attention. I had to deal with that back at Upsilon. Then you know how it works. We need to get a new tool chip and switch it. Okay. Care to point me in the direction of the closest tool chip storage? I think it would be easier to just take one from a robot. What? Just knock a robot over the head and steal their chips? The toolbox over there says it has a stun baton. You could use that. Come on. I don't want to hurt anyone. Isn't this a bit much? It's just a robot, Simon. We're just robots. Me. Sort of. I'll get us a chip. Check out C. Joo, siinä. Okei. Okay. Eli jostain Storagesta nyt niinku... Stun-batooni. Ja just tällaista niinku haistakakka-juttua, että kun ensimmäinen... Wow. Damn. You okay? Sitten se antaa meille häiriö. Mä en halua mennä sen lähellä. Olisiko täällä mahdollisesti sitten ollut tota noin... Tool-chippiä jossain? Oto vessa. Uskon, että täällä kyllä ei varmaankaan ollut mitään. Absolutely nothing. Niin, se sitten vihdoin kun löytyy. Ahaa. I found something. Niin, löytyy tota noin, niin robot, joka haluaa tappaa sua, niin sit me tapetaan se. Ahaa, me tarvitaan susta jotain. Kiitos, kun olet tappanut minua. K8, UH8, Intelligence Complex Analysis, Class Light Universal Helper. Hei, se on tää tyyppi, okei, okay, remote palt, then a note, while K lacks voice module, it's able to communicate via simplified sound and lights. Okei. Okay. Eli siis joo, tää on tää meidän hitsaajarobotti, se on K8, UH8, okei, okay. Sellainen K8-iksi, okei. Okay. Hei, kaverin kesken Steve. Universal Helper, yay, Bull. Intelligence Complex AN, onko tää kans tota noin? Complex AN 7U. Tää on 5U. Medium Worker. Remote Pilot Supported. Joo. Bull. Sit on Topa. What is this Topa? Intelligence Complex AN 7U. Mini UH. Okei, okay. Sit on Qualia. Basic research vessel. Mandatory. The vessel has basic intelligence only. A pilot is needed to fully utilize its equipment. Okei. Okay. Eli pikkasen stropoteista. Bulla ja kookaseja me ollaan nyt ainakin nähty. Tuo mikä on ulkona, se on bull. Messages. From Crossenson Theta, subject Delta evacuation. Terry, it's been decided that you and your crew will evacuate. Evacuate. To Theta on the 14th.
Everything is being taken care of and you will all be given new positions as you arrive. You will have to fall into the ranks, of course. The last thing we need are more leaders. Kronstedt. Okay. Fuck you, Kronstedt. I'm not going anywhere. You don't have any authority to make me. Terry. It's your funeral. This isn't my orders, you idiot. I'm just a messenger. You want to stay? I can buy you some time. And if you want to hang out at your dump, but your crew is moving tomorrow. Kronstedt. Okay. Evacuation successful. Mr. Akers, I'm happy to inform that your crew has safely arrived there. Let me know when you are ready to move, and I'll send a transport. Peter Strusky, Tether dispatched. Merry Christmas, Mr. Akers. Don't hesitate to ask if you want to be relocated to Theta, Peter. Okay. Tosiaan, siis 2003 tuo vuosi. Mä katsoin, siis tämähän on ihan helvetin kauan täällä. Siis ilmeisesti tää niinku tää siis niin. Akersi. Onko se niinku Terry Akers? Onko se sama tyyppi? Mr. Akers. Mut se niinku vissiin jäi tänne sit niinku. Se miehistö siirrettiin tuonne Thetaan, mutta se ei vissiin halunnut lähteä sinne. Joten se jäi tän Deltaan. Ja mä mietin, että onko se tuo sukeltaja, kuka tuolla makaa. Access log. Local access T. Akers. Joo, Terry Akers. Okei. Okay. Terry Akers won. He's 1000 game on chess. Nice. 1000 peli. Town Shock. New game. Corrupt opponent. Games. Joo. Se on voittanut kuitenkin. Sillä on aika hyvä voittoprosentti sille. Joo. Ketä vastaan sun pelannut sit? Jos tässä on toinen kone ja tuolla on toinen kone. Niin tota noin, niin... Kenen kanssa on pelannut? Mä kävän täällä. Se on se kartta siellä, mutta mä vähän niinku... En hahmottanut sitä karttaa ihan täysin silleen niinku... Siis täällähän on joku tällainen. Voinko me... Nyt tuli taas niinku liian hiljasta. Mikä tää on? Siis tää on yksi sellainen robotti, mitä tuossa äsken listattiin. Hello! Saanko me sulta... Miksi me sulta saada esimerkiksi toolchippiä? Päästäänkö me tänne mitenkään? Minnekään? Veikkaan vahvasti, että ei. Mun tekis mieli lähteä vaan siis tänne. That's a long drought. On. Ei mennä sinne. Täällä ei ove. Okei. Tossa on tuo control room. Kevästään siellä, koska eikö siellä ollut tota noin, niin vai ei kai se nyt ollut tuolla sitten niinku. Careful, Brad. Nice and easy. He olis täällä, joo. Zoom in, eli me ollaan täällä. Ja tota noin, niin... Hawk Station on aika kaukana tuolla. Com-antenna on tossa. Ilmeisesti tuo on se. HQ on tuolla, joo, okei. Okay. Eli, olisiko mahdollisesti tosiaan tuo? Hawk Station, mistä me voitais saada sellanen, se patoon. Mitäs tää? Okei, täällä meillä käytykään. No niin, nyt se löytyy, no niin. Mä olin vaan väärällä tornilla. Täältä varmasti saadaan ehkä. Uskoisin ainakin, nyt täytyy ottaa kyllä kahvia tähän väliin. Siinä on tollanen puku kans, hei mies. Se on mulla sieltä valo, okei. Okay. Klikataan sitä, hörpätään kahvia. Can you hear me? Theta, listen. Akers is headed for Theta. Down building more organics. Getting a signal, but no audio. Strasky, it's Como Raby. Akers has gone mad. He's dangerous. Strasky! Sorry, Delta. Still no audio. Why calling from another access point? Strasky? I can try setting. Joo, eli Akers tosiaan, niin ilmeisesti on napsahtanut.
He's gone mad. Mad, son. Siinä on tuuli. Valokuvia. Ah, okei. Okay. Joo. Them photos. Melkoisia kyllä niinku. Niin. Niin. Vedä viivu! Ahaa! Ja nyt sitten niinku. Okei, nyt mulla on aux stations. No niin. Zoom out. Joo. Tää nyt ei antanu oikein sitä, mitä mä olisin on toivonut antavan. Niin, ei, niin, eihän nyt siinä on muuta viivu. Vedä viivu. Se on jumis. Fuck. Niin, eihän me nyt tarvitakaan siis mitään tota noin niin... Mitään tota noin niin. Toolzippiä, kun siis se saatana stun buttoni. Mut mistä helvetti me nyt saadaan stun buttoni? Varmasti pienen pientä, ellei vähän suurempaakin. Editointia lyödä tähän. Mutta tota noin, niin Zeppelin on siellä. Siis tässä on itse asiassa niinku tällainen laatikko. Ihan oikeesti. Ihan oikeesti. Voi jumala. Mä tiedän taas ne kommenttien määrät siellä, mutta... Is that no choice?